Heipä hei, mussut ja mulkut. Singing Simulator. Tällä kertaa ei upoteta laivaa, vaan koetaan rakentaa semmonen laiva, joka pysyisi pystyssä, pinnalla, sanotaan suomeksi. Semmonen potski, joka ei uppoa heti, kun se laskee veteen. Mulla on tässä Paint Pro auki, missä on tämä materiaalitaulukko, mistä voi katsoa, minkä näköistä räiskälettä voi tehdä. Ja tässä alhaalla sitten tyhjä systeemi, mihin se laiva ruvetaan rakentamaan. Ja tässä meillä on ensimmäinen versio, hyvin yksinkertainen, laivassa tästä tulee rahtilaiva. Katsotaan, miten se pärjää tällä meidän upotuksessa. Pauksis. Ja näkään toi keula päivittämpää. Niin tallennan tätä peliä. Otetaan uudestaan vielä. Noin, sieltä se putkahtaa veteen ja vähän käy hörppäämässä. Mutta ensimmäinen kokoelma näytti. Tämä voisi toimia. Puhkaisen pehuksen ja reikä tonne. Katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Kyllä, sinne vesi rupeaa uppoamaan. Vesi rupeaa tulvimaan sisälle ja... Mutta laipiot kestävät ja laiva pysyisi pinnalla, jos jotakin. Jatketaan. Tehdään vähän lisää muutoksia. Lisätään tänne parit. Aha, väärä väri. Kiitos tästä. Lisätään tänne vähän sen lisää kantavia rakenteita tohon kohtaan ja tuota nokkaa systeemiä voisi vähän keventää, jos tehdään tosta tommonen viritys. Eikä varmaan ota yhtään mitään. Noin, tuota voisi siis ohentaa toi keula. Katsotaan uudestaan, mitä tapahtuu. Huomaatteko paljon on? Pitut. No on se vähän sen jäykempi. Kyllä, jäykempi oli. Tässä voitais keventää. Pistetään vaikka puuksi. Ei. Puuksi nämä yläosat. Katsotaan, muuttuuko. Ihan se samalla tavalla kyllä flexasi tossa. Itse asiassa taitaa olla vielä... Sehän on nyt ihan banaanina tossa toi vene. Kyllä, kyllä. Meidän on pistettävä sinne. Pistäänpä sitten titaniumia. Se on tunnetusti kestävä materiaali. Titaniumilla toi päällystetään toi yläosa. Mitä sitten tapahtuu? Notkahdus on aika, mutta ei mene niin banaaniksi kyllä. Kyllä se titanium näyttää paikkansa. Mutta tarvitsemme selkeästi lisää tukirakenteita. Noin, niin laitan sinne vähän lisää seinämää. Katsotaan, vaikuttaako tämä kuinka paljon. Kyllä se aika upposi ainakin syvemmälle, täytyy sanoa. Tästä purtilasta on tullut aika painava, paksukainen. Tehdäänpä sillä tavalla, että käytäisiin vähän terästä. Jos sillä vähän kevennettäisiin, kevennettäisiin tätä rakennelmaa. Tuosta voitaisiin toi päällimmäinen kerros huitaista kans tuolla. Tää ei kyllä varmaan näytä mitään vielä. Tämmönen pikkumuutos. Syvällä käy. Syvänmeren laiva. Keula ja perä on jotenkin kauhean painavia. Se vääntää sen kyllä taas niin banaanille, että... Jatketaanpa uudestaan. Kevensin
perää. Katkeeko se nyt? Kyllä se yhtä syvällä käy uimassa tuossa heti aluksi, mutta sehän ei sinänsä meitä huolta, kunhan se jää edes jotenkin tavalla. Pistäisi tuota highlightti tuohon stressin päälle, niin nähdään mitä se vaatii. Kyllä se aika ei tämä kovin merikelpoiselta laivalta näytä. Jos pistää nyt vähän aallokkoa, niin. No ei se kyllä näytä katkeavankaan. Tehdäänpä semmonen temppu, että tehdään savupiippu tohon kannelle. Missä savupiippu olisi tehty? Stiilistä. Peltiä. Terästä. Dumbass. Savupiippu. Eikö savupiippu oikeasti tässä kohtaa ole laivassa, mutta nyt menee ihan miten sattuu tämä mun piirtäminen. Pistän sisustat siitä sitten eri väriseksi. No niin, tämähän meni oikein sutjakkaan näköisesti. Katsotaan, mitä toi vaikuttaa asiaan. Se ehkä aavistuksen tasapainottaa mutta enpä olisi ihan varma. Toinen piippu tähän viereen. Nyt kun siellä joku laivan rakentaja tätä videoa katsoo, niin se nauraa partaansa, että jumalata urpo, ei niitä laivoja tuommoista materiaaleista tehdä, mutta tää on kyllä vähän erilainen laiva. Ei saa syrjiä, pitää olla ystävällinen kaikille. Syvällä se käy, onneksi ei oo ovet auki tuolla kannalla. Kyllä. Se pysyy pinnalla. Semmonen voitais vielä tehdä, että hukkas. Ohennetaan tätä laivan pohjaa pikkasen. Onko niin ohkainen jännestään? Entäs tuosta vähän napataan seiniä pienemmäksi. Tuosta otetaan kans palat pois. Tuolta kans vähän ohennetaan. Laihdutuskuuria Venhoselle. Mitäs nyt näyttää? Syvällä käy, mutta kyllä se aika hyvin tuossa pinnalla pysyy. Eikö me tähän loppuun sitten muserata koko laiva kappaleiksi. Tasapainetaan täältä keskeltä vähän se ja pistetään sinne vettä virtaamaan tuohon kanssa. Ja tuossa näkyy, että yksi laipion väli ei riitä, se vuotaa siitä yli, että se pitää olla kaksi. Kyllä. Se pitää olla kaksi noita pikseleitä tuossa välissä. Tuonne tähän keulaan toinen reikä. Sinne kivasti täyttyy. No, tuossa meni ylitse tuonne. Nyt se on kyllä tämä laivan menoa, ei auta mikään. Eläpä sano. Paitsi katkeeko tosta paskat, se mihinkään katkee. Sehän kestää vaikka aamun koittoa asti. Mihin me sitten tökkäs? Tähän tonne reikä. Tohon noin väliin. Tasapainetaan, jos tää vaikka uppoisi tästä niinku nätisti tasajalkaa. Hyvin se pitää pintansa, täytyy sanoa. Jos olisi Titanic ollut tämmönen, niin ei olisi supannut. Mihin me sit laittais reikä? Pistetään tonne yläreikään. Kato, se täyttyy vähän hitaammin, kun se on tossa veden pinnan yläpuolella. Mutta kyllä sinne jonkun verran uppoo sinnekin. Tästä tuli vähän sukellusveden tyyppinen. Kato, se painaa tuota pikkuhiljaa
perä alaspäin. Tämä itse asiassa oli ensimmäinen peli, mistä mun piti tehdä video aikoinaan. Sitten car drivingia mä tein kuvasin videokameralla, mutta sitten tämä oli ensimmäinen peli, mistä tai ei mikä peli ole. Hiekkalaatikkosysteemi. Tässä oli tarkoitus, että mä olisin tästä tehnyt ensimmäisen videon, mutta mulla ei ollut mitään softaa, ja mä joudun kikkailemaan, niin ei sitä tullut mitään. Nyt sitten, ja tässä on 2-3 vuotta pyörähtänyt aikaa välissä, niin vihdoin me päässyt tekemään täällä jotain. Sitkeä on laiva, ei se uppoa vaikka mitä tekee. Tehdään se reikien, jos se siitä. Joo. Jos keksit tälle hienolle uljalle purralle, jolla ei tällä hetkellä nimeä, niin jonkun nimen, niin pistä tuohon alas kommentteihin nimiehdotukset. Ehdotus. Jos mä sieltä jonkun nimen löydän, joka miellyttää, niin laitan sitten YouTubessa yksityisviesti, niin saat jonkun peli. Mun pelit, mitä mun on edelleen, on käyttämättömiä lisenssejä, niin ei mitään Megabooster-pelejä, ei siis ei mitään AAA-games ei ole, mutta mulla on kertynyt jonkun verran tämmöisiä pikkupelejä. Mitä itse en jaksa pelata ja voisi hyvin jollekin muulle antaa. Ei se vaan uppo. Kyllä se on kuulkaa sitkas kaveri tämä. Pistäänkö pingolla tuolla tohon reikä? Kai nyt saadaan tämä uppoa ainakin tästä täytettyä vedelle, jos ei muuta. No niin, nyt meneekin. Nyt se on kokonaan vedellä, paitsi piiput on vähän pinnalla, mutta kyllä, nyt se on. Onko? Kyllä, se taitaa olla. Toivottavasti melkein sille, että yläosa ei olisi vesitiivis. Jaha, piippuun meni vettä. Kyllä, nyt se on kuulkaa loppu. Tämä on nyt loppu. Sinne se täyttyi. Aika monta reikää otti. Ensimmäinen venekokeilu. Tähän kohtaan me lopetamme tämän videon. Jos haluat nähdä lisää tämän nimemättömän urhaan Venhosen seikkailuja, niin pistä kommenttia tai laikkia tai paista perunoita kattilassa. Niin tehdään lisää, jos sieltä tuntuu. Eipä siinä kun ensi kertaa. Eipä hei.